Ystävät, upeata näyttää näin paljon väkeä. Huomaamme, että on kaksi asiaa, jotka vetää ihmisiä. On tulevaisuus ja kokoomus. Ja näin se on. Meidän vaalilause on tulevaisuusyhteiskunta, parempivointivaltio. Ja sitten on tämä yksi mahdollisuus näissä vaaleissa, joka nyt mennään aidosti taaksepäin. En tehkä ihan 50-luvulle, mutta katsotaan menneisyyteen. Yhteiskunta pysähtyy ja siitä ei mitään hyvää seuraa. Ja kun te tapaatte ihmisiä, niin pitää olla yksi viesti. Olisi todella katastrofi tälle maalle, jos perussuomalaiset tuli suurin puolue, koska meillä on selkeät säännöt, kun peruslakia uudistettiin, että suurin puolue, siellä pääministeri tulee ja se valitsee hallituskumppaninsa. Ja mä voin sanoa, ihan jo suurella ryhmällä, niin vaalien jälkeen, mitä Suomessa pitäisi tehdä, niin meillä tulee olemaan erittäin vaikea eduskunta. Ja tärkeää on, että kokoomus menestyy nyt vaaleissa hyvin, me saadaan riittävän suuri porukka, että me ihan aidosti saadaan johtoa tässä yhteiskunnassa ja voidaan viedä tätä yhteiskuntaa eteenpäin. Ja me ollaan niin haasteellisessa tilanteessa, viime vuonna velkaa 12 miljardia, kun valtion menot on 50 miljardia, tänä vuonna melkein 9 miljardia, ensi vuonna taso ei kovin paljon putoa, jos ei tehdä merkittäviä päätöksiä. Ja tilanne on se, että tämä yhteiskunta, meidän on pakko uskaltaa vaalien jälkeen vihdoinkin tehdä kovia päätöksiä. Valitettavasti merkitsee verojen kiristyksiä jonkin verran, mutta myöskin säästötoimenpiteitä on tehtävä. Me voidaan tehdä tässä yhteiskunnassa asioita fiksummin ja paremmin. Ja kuntia, kun katsotaan, nämä kepulaiset pois ja Itä-Suomen kunnat, siellä tehdään asioita niin tehottomasti, että voidaan tehdä asioita aidosti paljon paremmin. Ja toinen tärkeä asia, jos halutaan puhua suurissa summista, on se, että työuria pitää pidentää. Tämä on paljon nuoria. Meidän pitää jatkossa pitää huolta siitä, että nopeammin mennään opiskelemaan, nopeammin valmistutaan työelämään. Ja kyllä siellä loppupäässäkin täytyy sitten niitä työuria pidentää. Että jos naiset kohta elää keskimäärin 100-vuotiaaksi, niin sen jälkeen täytyy sanoa, että ei voida olla 40 vuotta eläkkeellä, vaan kyllä se eläke pitää olla lyhyempi. Kaiken pitää mennä suhteessa siihen, millä tavalla kuolevuus sitten tai ikä kaiken kaikkiaan kasvaa. Tampereella tärkeä asia on se, että meidän pitää koulutuksessa huolta. Tämä oli savupiippu kaupunki, kaikki suuret yritykset oli Tampereella aikoinaan, näin ei ole enää tänä päivänä. Mutta Tampere on toinen kasvukeskus tässä maassa ja se johtuu meidän yliopistosta, jonka laatua pitää kyllä vielä parantaa. Teknisestä yliopistosta, sielläkin on vielä laadun kohittamisen tarvetta, mutta se on lähtökohtaisesti ihan hyvä. Ja ammattikorkeakoulu on meillä erittäin hyvä, että sitä pitää pyrkiä edistämään. Ja porukka tulee tänne, meidän pitää siitä hyvää huolta. Ja sillä tavalla, kun tänne tulee väkeä, joka on yrittelijästä ja ahkeraa, niin me saadaan Pirkanmaa ja erityisesti Tampere tällä tavalla nousuun. Ja nyt suuri kysymys on vaaleissa tämä niin sanottu tasavero. Ja kyllä se vaan niin on, että jos me halutaan hyvinvointia tähän yhteiskuntaan, niin se syntyy vain sillä, että ihmiset tekee enemmän töitä, ihmiset perustaa yrityksiä ja siihen ihmisiä pitää kannustaa. Ja kyllä verotuksella on aika suuri merkitys tässä suhteessa. Ja verotuksessa viimeinen mun pointtini on se, että kun nyt sanotaan, että kauheata tasavero, niin loppujen lopuksi kaikki pohjoismaiset yhteiskunnat on tasaveroyhteiskuntia. Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa arvonlisävero on 25. Energiaverot, joista on huudettu kauheasti, Ruotsissa on maailman korkeimmat energiaverot. Sitten meillä on yksi yhteiskunta, joka ei ole tasaveroyhteiskunta. Yhdysvallat, polttoaineverot melkein nollassa, arvonlisäverot lähellä nollaa. Ja tilanne on se, että jos me halutaan kansalaisille kattavat palvelut, ilmaisen koulutus, myöskin hyvät terveys- ja sosiaalipalvelut, niin tuloverotuksella ei pelkästään niitä voida rahoittaa, koska silloin me puhutaan siitä, että ihmiset maksaa 68% veroa ja silloin kukaan ei enää tee tässä yhteiskunnassa työtä. Vaan me tarvitaan kombinaatiota, jossa on, meillä on varsin progressiivinen tulovero, mutta myöskin kattavat kulutusverot. Ja tilanne on se, että ne, joilla on rahaa kuluttaa, ne, jotka sitten käyttävät näitä terveyspalveluita, ne on niitä kaikkein huonompia osasia ja niitä ihmisiä, jotka just tarvitsee siinä tilanteessa niitä palveluita. Että mä väitän, että tämänkin tyyppinen yhteiskunta on hyvinvointiyhteiskunta ja nimenomaan pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunta. Päätän siihen, että kertomalla, että nimeni on Kimmo Sasi ja täällä on veljenpoikani Ilkka Sasi, joka on valtuustossa, edustaa meidän sukua, niin kysyn. Olen ollut eduskunnassa sen verran aikaa, että olen oppinut eduskunnan toiminnan, tiedän miten eduskunnassa toimitaan, että ei tarvitse enää harjoitella ihan kauhean paljon, vaan voi jo yrittää saada jonkinlaisia tuloksia aikaan. Tosiaan meillä on ryhmässä 4 semmoista vanhempaa valtiopäivämiestä, Ilkka Kanerva, Pertti Salonen, Ben Zyskowicz ja minä, joilla on vähän enemmän kokemusta ja väitän, että näissä haastavissa tilanteissa, missä me nyt ollaan, niin tällä meidän kokemuksella on aika suuri arvo. Kiitos. Ja menestys tulevaisuuskokoomuksessa, kyllä me voitetaan. Kiitos.